We are here in Florida, Tampa Bay. What's up, dudes? Aha. Lähti ekana skimboardi ostaa. Ai että. Eka päivä biitsiltä. Ai että, tulee ihan nätti lepoviikko tää. I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my head. I just need to clear my head. I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And you may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. No niin, nyt ollaan Detroitissa, Marriott hotellissa ja tää on ihan Kanadan rajalla niin tuolla kun näkyy toi Caesar Palace, niin se on Kanadan puolella, jo tuossa on pelkkä joki välissä. Ja huomenna lauantain katsoo vähän Supercrossia tänne ja sunnuntai sitten Torontoon. Energy Supercross Triple Crown. Time to drop the gate. Riding aboard an HRC factory Honda from Matchstedt, Germany, number 94. Hyvää huomenta. Se on keskiviikkoa, ei olekaan tiistai-aamu. Tiistai-aamu ja
Ollaan Torontossa edelleen, käydään vetää tuohon pikku aamureeni ja sitten sen jälkeen lähdetään käymään LTDn toimistolla morttaa Scottia ja muita siellä ja itse asiassa mennään Colton Haywoodin kyydille, a.k.a. Jeesuksen kyydille ja sit käydään varmaan vähän shoppailemaan ja illalla vähän rentoudutaan vaan täällä ja huomenna aamulla mennään sit joyrideen, vetää rullilla viimeinen setti ennen Lasaria. Nyt tän vuoden gearit taas tullut hankittu LTDltä ja kiva pitkästä aikaa käydä taas täällä ja eitä siimempi lähdetään kohta pyöriä tonne Ostarille varmaan vähän. Sitten mennään. Come on, why are your feet so strong? You got extra weight on you. Kuva! No mene! Paina poika! Kovempaa! No niin, nyt on reenit vedetty täällä ja hemmetin siisti mesta. Oli siisti päästä reenailemaan tänne ja nyt ei muuta kuin lepii tää päivää, huomenna ajellaan sitten tonne Lasareen päin ja lähdetään viimeiseen ulkomaan kisaan. Nyt ollaan Lasaressa kisapaikalla ja perjantai-iltapäivä. Kohta lähdetään ottaa ekat treenilaskut radalle ja sitten pari aikalaskua siihen perään. Sitten on junnoin kisa illalla ja tsiikaillaan se tossa ja lähdetään hotellille vähän lepäilemään ja huomenna taas sitten juhlapäivä, vikat ulkomaankisat ja rennolla fiiliksellä lähdetään. Nyt on aikalaskut laskettu ja itse kolmannen sijalla. Naasi veti pohjat, Scotti tuli toisella meikästä vielä ohi ja toinen lasku vähän oli muutamia ongelmia siellä, mutta silti ihan hyvä aika toisellakin. Ihan hyvää tekemistä ja nyt junnukisa, katsotaan tässä, mulla varmaan loppuu GoPro-stakku, ei varmaan saada hirveästi videoa, mutta Leivillä meni nilkkanuri, se ei valitettavasti enää luistella tällä reissulla. Joni nyt junnukisaa vetämässä, niin se mutta Joni voittaa.
une finale masculine. Dans le couloir numéro 1, portant le dossard numéro 3 de l'Autriche, Luca Dalago. Dans le couloir numéro 2, portant le dossard numéro 2 des États-Unis, Cameron Nash. Dans le couloir numéro 3, portant le dossard numéro 8 de la Finlande, Mirko Lahti. Et dans le couloir numéro 4 des États-Unis, portant le dossard numéro 7, Michael Giulianello. Riders ready! 5-second warning! MM-sarjan viimeinen osakilpailu purkissa, Lasarassa. Hemmetin hyvä fiilis. Toinen sijoitus täällä. Kauden 3. kakkospaikka ja nyt on kaikissa 1 tonnisista, 1 500-sista ja 1 2,5-kestä. Kakkossija. Naasi on ollut pari kertaa podiumilla, Kaili oli Jyväskylässä ja nyt Naasi voitti. Hemmetin tiukka finaali. Vähän huono lähtö ja 4. siihen. Pääsi onneksi heti mutkan jälkeen Igistä ja Lukasta ohi ja toisena sitten luistelin koko kisan maaliin asti. Ja sain itse asiassa vähän Naasia siinä vielä kiinni, mutta kyllä sen verran kovaa painaa menee, että Naasi voitti maailmanmestaruuden nyt ja mä veikkaan, että mä nousin Scotin ohi 3. ja 3. tai 4. MM-sarjasta pitää tsekkaa huomenna kun päivittyy pisteet, mutta tosi tyytyväinen kauteen. Ja nyt pidetään hauskaa täällä Kanadassa vielä pari vikaa päivää ja sitten Suomeen ja vielä Rautalammilla vielä SM-kisat, niin sinne päätetään sitten Alamäen luistelukausi. Tän näköinen pokaali tuli täältä kisasta. Nää jää kaikki palkinnot niin kiertetään kiertopalkintoja ja lätkästään vaan nimi tohon ja nää jää tänne kaikki. Niin ei pääse ottaa himaa, mutta otetaan tästä vähän vielä video näistä. Nää on ihan siistin näköisiä. Ja tohon tulee meikän nimi.